Erkko Virtanen Hyvinkäältä, lähihoitaja. Olen suuntautunut mielenterveyspäihdetyöhön. Tällä hetkellä opiskelen sairaanhoitajan diakonissaksi. Omat vaaliteemani keskittyvät lähinnä nuorten syrjäytymiseen ja tällaiseen ennaltaehkäiseviin palveluihin. Eli lasten kasvatus alkaa kodeista. Meidän täytyy tukea perheitä, meidän täytyy tukea päiväkoteja, kouluja, oppilashuoltoryhmiä ja mahdollistaa nuorille järkevää vapaa-ajan toimintaa. Tämä siis on todellisuudessa muutakin kuin skeittihalleja. Ja minkä takia mä itse halusin mukaan vaikuttamaan on se, että olen itse työssä ja harjoittelujen ja opiskelun myötä nähnyt, miten meillä hoidetaan esimerkiksi vanhuksia erilaisissa hoitolaitoksissa. Ja ollaan pitkälti menossa siihen suuntaan, että yksityistetään mahdollisimman paljon kaikkia palveluita ja muutenkin ulkoistetaan kaikki lähimmäisistä välittäminen erilaisille instansseille. Mä itse näen, että meidän jokaisen vastuu on pitää huolta lähimmäisistä. Ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että mitä mä itse haluaisin, me Hyvinkäällä voitaisiin esimerkiksi omaishoidon tukeen huomattavasti enemmän satsata kuin mitä nykyään on. Meidän täytyisi pitää huolta siitä, että ne rohkeat ihmiset, jotka ottavat sen vastuun, että pitävät huolta lähimmäisistään siellä kotona, annetaan heille mahdollisuus siihen. Toinen juttu, otetaan nämä hoitotyöntekijät, mahdollistaa heille, että he voivat kohdata sen potilaan sillä tavalla, kun ne kokevat arvokkaus. Eli se on se mun pointti. Kiitos. Kristillisdemokraatit ja KD-nuoret, kiitos. Iltaa, minä olen Irma Palman ja olen sosiaalidemokraattien ehdokas ensimmäisen kauden valtuutettu. Tulin kuntapolitiikkaan 2008 ja nyt sitten olen tämän 4 vuotta ollut mukana. Olen johtanut perusturvalautakuntaa nämä vuodet ja nähnyt läheltä, että millainen se hyvinkääläisen arjen huoli, sairaanhoidon, hoivan ja huolenpidon tarve on. Ja meidän teemamme onkin se, että pidetään huolta hyvinkääläisistä, pidetään huolta jatkossakin, eli että jokainen saa sen tarvitsemansa hoidon, huolenpidon ja huollon. Sellaisena ja sellaisilla palveluilla, kun me pystytään tällä hetkellä ja tulevaisuudessa antamaan. Päivi Pääskyvuoria, mä oon Vasemmistoliitosta ja mä oon 3 pienen lapsen äiti. Nuorimmainen on juuri 2 kuukautta vanha. Ja mua koskettaa eniten lasten ja nuorten palvelut. Eli meillä pitää olla valmiuksia satsata lastensuojeluun ja ihan näihin peruspalveluihin, neuvolaan, perheneuvolaan, päivähoitoon, kouluihin ja perusterveydenhuoltoon. Ja tästä niin kuin lähdetään. Ja sitten kyllä mua oikeasti niin kuin huolestuttaa nuoriso ja toivon, että nyt vaikka palvelutilanne on nyt parantunut nuorten osalta, niin silti se ei ole tarpeeksi hyvä, että nuorisotoimeen lisää satsausta. Kiitos. Hyvää iltaa, Juhannis Kyttä, keskustan ehdokkaan. Ja nyt edellisen 4 vuotta olen toiminut perusturvalautakunnan jäsenenä. Ja kyllä, näkisin itsellenikin tärkeänä niin kuin koko puolueelle ja koko Hyvinkäälle, että meidän tulee kehittää sekä perusterveydenhuollon rakenteita, koti- ja laitospalvelun rakenteita, vanhuspalveluja. Niin tilastoissa on ja on nähtävissä, että Hyvinkään vanhusväestö ikääntyy todella nopeasti ja meillä nuo sasinot ynnä muut kasvaa mitä nopeammin, mitä eteenpäin mennään.
meidän tulee siihen varautua niin tulevaisuuteen ja kehittämällä perusterveydenhuoltoa. Me vältytään kalliimmilta erikoissairaanhuollon kustannuksilta tulevaisuudessa. Perusterveydenhuoltoon satsaamalla sekä nuorisopuolella että aikuisväestön puolella. Ennakoimalla pärjätään varmasti tulevaisuudessa huomattavasti paremmin. Rakenteita täytyy tarkastella, jotta me pystytään tuottamaan vanhuksille ne palvelut, joita laadukkaan. Laadukas elämä sinne ihan viime metreille asti. On aika lailla selkeää, että kun väkimäärä vanhusväestössä kasvaa, tarvitaan lisää käsipareja myös sinne hoitopäähän. Tuotetaanko se omaishoidollisesti, tuotetaanko jotenkin muuten. Sitä meidän täytyy miettiä ja kehittää. Kiitos. Hyvää iltaa kaikille. Mun nimi on Niina Hoveen-Korpela ja olen Ruotsalaisen kansanpuolueen ehdokas ensimmäistä kertaa mukana. Saivat minut puhuttua tähän mukaan sen takia, kun minulla on aika pitkä kokemus tuolta kolmannen sektorin puolelta toimimisesta. Tällä hetkellä olen ADHD-liiton toiminnanjohtajana ja toki kaikki ne ongelmanuoret ja aikuiset ja lapsiperheet, joilla näitä ongelmia tuolla käytännössä on, niin ne on lähellä mun sydäntä. Sitten tuo vanhuspuoli on tullut tutuksi tuolla naapurikunnassa ja kilpailutuksen myötä mä oon päässyt katsomaan tätä asiaa vähän sieltä toiselta kantilta. Ja mä oon ihan niin kuin ajatellut sillä tavalla tätä asiaa, että jotta me tässä tilanteessa päästään hyviin ratkaisuihin, niin uusia toimintamalleja ja semmoisia uusia ideoita ja ajatuksia tarvitaan. Et ihan niillä perinteisillä ajatuksilla ei kyllä pärjätä. Semmoista kevyemmän toiminnan mallia niin lähtisin miettimään. Ja meillä on Suomessa hyviä malleja, mitä me voidaan Hyvinkäälläkin ottaa ja kokeilla. Meillä mun mielestä tällä hetkellä on Hyvinkäällä aika hyvin asiat hoidettu. Varsinkin tällä sektorilla löytyy hyvinvointikertomuksia, missä on tavoitteita ja niitä on hyvä seurata ja lähteä kehittämään. Näillä ajatuksilla niin olen lähtenyt mukaan vaalikampaan. Hyvää päivää. Mä olen Miltin Krivokapits. Mä olen yhden lapsen isä. Puistojaksolla töissä ja siellä varaluottamusmiehenä. Meillä on SKP:n ohjelmassa nimenomaan peruspalvelut, mitään pois lukien. Tietysti painotuksia on, mutta mitään niistä en laskisi enää pois tai käsistä karkaamaan edes yksityisiin käsiin. Niiden taso on selkeästi siitä huonontunut, samoin kuin hinta nousi. Tällainen kehitys on selkeä linjaus näihin yksityistämisasioihin, niistä esimerkkejä aivan tarpeeksi on, samoin kuin niiden toimivuudesta, eli ei enää yhtään lisää yksityistämistä ja niitä palveluita on lähdettävä kotouttamaan, niin kuin täällä kysymyksen esittäjä asian asetteli. Mä olen itse ainoa meijonlistan kaupungilla töissä oleva henkilö. Mulla on semmoinen mielikuva, että meidän 10 ehdokkaasta kukaan ei ole mikään kaupungilla töissä. Mä olen sitä mieltä, että tämänhetkinen tilanne varmaan on arvioitu sellaiseksi, että palvelut saadaan kaikille. Ja mun mielestä niin kauan kun toimitaan kustannustehokkaasti ja ihmisillä on palvelut lähellä, niin ne kaikki palvelusetelit, yksityiset ostamiset ja muut, niin kilpailutuksen kautta ne on varmasti katsottu, että ne täydentää toisiaan. Toki jos me pystyttäisiin itse
tuottamaan, niin se olisi kaikkein parhaita, mutta mä en usko, että siihen löytyy resursseja tällä hetkellä jo työvoimapulankin takia. Niin perusterveydenhuolto mun mielestä pitää mahdollisimman pitkään olla kaupungin omana huoltona ja ostopalvelun ainoastaan ne määrät, mitkä ylittäisi tämän odotusrajan, eli että ihminen pääsee sinne hoitoon, niin kuin tänä päivänä on tehty. Tämä on aika hyvä järjestelmä. Mun ymmärtääkseni keskustalistolla on tällä hetkellä 2 kaupungin kautta. Siellä oli se nopea kommentti, oliko ihan siihen tähän yksityistämiseen koskien, niin ei ole siis rahkeita. On mun mielestä mielenkiintoinen kysymys, kuinka nopea se kommentti olisi asia erikseen, mutta kyllähän tässä nämä edellä käynyt esimerkit, esimerkiksi tämä terveyskeskuspäivystyksen tila, joka HUSi on yksityistä, niin kyllähän se kertoo selkeitä esimerkkejä siitä, että resursseja menee enemmän kuin niitä yksityistä. Meillä ei ole nyt ilmeisesti yhtään kunnan palveluksessa olevaa, että itsehän olen kyllä ollut päivähoidossa töissä, mutta en ole enää. Sitä mieltä olen, että kunnan pitää tuottaa omia laadukkaita palveluja ja pitkäjänteisesti ja kehittää niitä omia palveluita ja sitten pitää muistaa se, että kilpailuttamiseen tarvitaan myös resursseja ja asiantuntijoita. Että ainoastaan halpa hinta, niin ei ole laadukkaa ja se pitää aina muistaa. Joo, minun kantani on tässä hyvin selvä. Eli tämmöinen ideologinen yksityistäminen on lopetettava. Sitä ei pidä sallia. Eli Hyvinkään kaupungin tulee tuottaa terveydenhuollon palvelut itse. Se on lähtökohtaisesti jo kunnan tehtävä. Tuottaa sekä järjestää peruspalvelut itse. Ja en pidä hyvänä sitä, että meidän kustannuksellamme, meidän sairautemme kustannuksella, niin jossakin sitten tehdään voittoa ja nuo voitot valuvat sitten monikansallisten yritysten taskuun. Ne eivät jää edes meille tänne kotimaahan. Eli minusta tärkeää on, että hyvinkääläiset saa laadukasta ja potilasturvallista hoitoa. Ja katson, että meidän julkinen sektori on paras sen tuottamaan. Meidän oma perusterveydenhuolto. Meidän oma terveydenhuolto. Erkko Virtanen, kristillisdemokraatit. Eli mä olen lähtökohtaisesti sitä mieltä, että kun olen itse ollut töissä ja harjoittelussa opiskelemassa, sekä julkisella puolella että yksityisellä puolella, niin itselleni on jäänyt parempi maku kieltämättä sieltä julkiselta puolelta. Ja tämä johtuu aika pitkälti siitä, että siellä se valvonta on aika paljon tarkempaa kuin yksityisellä. Yksityisellä se raha ratkaisee ja me otetaan se palvelu, mikä maksaa vähiten kaupungille. Meidän pitäisi mun mielestä ottaa enemmän huomioon se, miten nämä itse palvelun käyttäjät kokee sen. Miten se vanhan kodin mummo kokee, onko siellä hyvä asua vai oliko kenties joskus paremmin. Ja etenkin nämä mielenterveyskuntoutujien palvelutalot, esimerkiksi Hyvinkää ostaa paljon ostopalveluina, maksusitoumuksina, on päivätoimintakeskusta ja muuta. Sen jälkeen kun nämä monikansalliset suuryhtiöt osti pois sellaiselta pienemmältä yksityiseltä toimijalta, niin palvelun taso huomattavasti heikkeni. Mulla oli itselläni ilo tai järkytys nähdä tämä heikennys, koska olin itse samaan aikaan harjoittelussa siellä. Eli sieltä vietiin päiväkahvit, sieltä vietiin viriketoiminta mielenterveyskuntoutujille, jolle se viriketoiminta on itse asiassa ehdottoman tärkeää. Eli nyt meidän täytyy miettiä, että halutaanko me vaan maksaa mahdottoman vähän, päästä halvemmalla, vai oikeasti, että ne ihmiset saadaan kuntoon takaisin työelämään. Tämä on se kysymys. Valtiolla töissä, mä oon Volvoista edunvalvontapalveluissa, mä oon lakimies nyt ja kunnallinen.
kunnallisvaaliehdokasia. Mä vähän ihmettelen tiettyjä näkemyksiä. Eli mä haluaisin niiltä tietää, ketkä on sitä mieltä, että yksityisiä palveluita ei voi ollenkaan ostaa. Että millä te kustannatte ne, mistä te otatte pois, vai ajatteko te velkaannuttaa meidät niin, että meidän veroäyriö on huipussaan, jonka jälkeen näiden vanhusten ja mielenterveysongelmaa, että maksukyky on ihan vielä huono, koska nettotulot vähenee. Ja mä holhoustoimin edunvalvontapalvelussa on tässä Hyvinkään, tunnen erittäin paljon mielenterveysongelmaisia vanhuksia, ja kyllä heitä on moni yksityisessä palveluvuodessa niin tyytyväinen, että he tekisivät mitä vaan, että saa siellä olla. Että siis nyt mun mielestä idea on se, että pitäisi voida niinku ajatella pikkusen laveammin tätä kysymystä. Että mä haluaisin tietää, että millä te rahoitatte ja miksi te sanotte kaikki yksityiset palvelut on huonompi. Oikein on kysymys. Eli ketkä ehdokkaista tunnistivat itsensä vastaamaan tähän asiaankin kolme kappaletta? Joo, kysymys on hyvä. Ja sä puhut tässä siis siitä, että ne vaan yksi kaksi yllättäen lopetettaisiin ja heitettäisiin ihmiset kadulle. Tästähän ei saa olla kysymys, vaan siitä, että lähdetään tuottamaan kunnan omina palveluina asioita. Lähdetään kehittämään niitä, koska yksityisethän on kalliita. Myöskin tässä vanhusten huollossa se näkyy hyvin. Jos vertaat hintaa yksityistä ja kunnan, se on pahimmillaan yksityinen yli 150% kalliimpaa. Se näkyy. Ja se tuntuu, se imee niitä resursseja. Sitä kautta kääntämällä sitä taas kunnan yksityiseksi toiminnaksi, jossa ei ole tätä voitontavoittelun tarvetta, saadaan pitkällä tähtäyksellä itse asiassa parempia palveluita ja suurempia palveluita. Niin itse asiassa nämä nykyiset ratkaisut on monesti kalliimpia. Se täytyy muistaa tässäkin asiassa. Tämä oli tämä edellinen esimerkki tästä vanhuskotiasioista ja vanhusten sijoituspaikoista. Esimerkiksi nyt Hyvinkäällä, tästä puhuttiin tästä uudesta Kauniston vanhainkodin 29 paikasta. Se mikä tosiaan jätettiin huomiotta, mainittiin kyllä, mutta mikä valtuusto mun mielestä jättää huomiota silloin, kun puhutaan säästämisestä ja maksamisesta ja niin päin pois, että se jono, sekin maksaa. Varsinkin se jono, joka on lepää siellä vuodeosastolla. Se maksaa. Tämä kyllä säästi miljoonan yksityistä. Sitten lupa koki olevansa vastausvelvollinen. Eli mä voisin korjata omaa näkemystäni. Eli mä kritisoin sitä, että me ei juurikaan käytä siihen yksityisen sektorin valvontaan riittävästi resursseja. Eli tämän takia mä sanoin, että julkisella puolella saan oman näkemyksen mukaan parempaa palvelua. Ja tässä mä itse näkisin, miten me voitaisiin tätä kehittää. Niin meidän pitäisi mun mielestä tukea enemmän semmoisia yksityisiä, pienempiä, pienyrityksiä palvelun tuottajina suurten monikansallisten firmojen sijaan. Tämä on mun näkemys. Kun me tuetaan näitä yksityisiä, paikallisia yrityksiä, niin samalla saadaan hyvinvointia tänne Hyvinkäälle. Saadaan työpaikkoja. Näin. Tämä kannanottainen siitä, että ideologinen yksityistäminen on lopetettava, niin sisältää tietenkin sen, että ketään ei jätetä heitteille. Eli kaikista on pidettävä huolta. Ja tietysti sitä asiakasta ja sitä potilasta on itseään kuunneltava. Eikä ole tietenkään silloin mitään järkeä, jos ihminen kokee saavansa hyvää hoitoa siinä paikassa, siinä hoitopaikassa, missä hän on, niin hänet sitten väkisin siirretään. Eli täytyy tietysti aina kuunnella tätä ihmistä, mutta kantani on selvä, että tämä ideologinen yksityistäminen, se on opetettava. Eli ajatukseni antaa tilaa ottaa huomioon yksittäisen ihmisen tarpeet ja hänen toiveensa. Niin, mä oon Tapio Ruottinen ja olin 50-luvun lopulla Jokelassa opettajana. Se alue, missä Lepolan koulu kuului Hyvinkään maalaiskuntaan. Sitten siitä sillalta eteenpäin työväentalo kuului vielä maalaiskuntaan. Sitten oli Tuusulaa ja sitten siellä oli yksi talo keskellä kaikkea, joka oli Nurmijärvi. No nyt tietääkseni nämä kuntajaot on nyt
yhdistetty, että ei siellä ainakaan kolme vuotta ole, mutta kun nyt tätä kuntauudistusta tehdään, niin tämän tapaiset uudistukset on tarpeen, ei ne, mitä nyt esitetään. Sitten mulla on tässä tästä asioista keskustellaan viikon päästä muuten lisää strategiat. Vieläkö saan sanoa? Ei, meillä on kysymys varmaankin. Joo, no tässä oikeastaan toteamus. Tämän viikon suuria tapahtumia, jotka liittyvät tähän teemaan, olivat ehkä ne, että kansallisen kokoomuksen valtuusto ehdotti sairauskorvauksia vähennettäväksi ja sosiaalidemokraattinen puolue tutkii, miten varainhoitovero saataisiin meilläkin voimaan ja sillä tavalla voitaisiin tukea niitä heikompia euromaita. On mulla muutakin, mutta jos ei sitten enää. Jos mennään sitten tänne, niin täällä oli seuraava kysymys. Joo, mä olen Myllymäen-Ori ja en ole ehdolla vaaleissa, että nyt kannattaa yrittää minua vaikuttaa. Mä kysyisin Hiskiltä, että kun tuota, terveyspalveluista kannat huolta siitä, että millä kielellä niitä tuotetaan. Mä en ole nyt ihan oikein ymmärtänyt, että kritisoitko sitä, että meillä on terveyspalveluja tuottamassa myös muita kuin suomenkielisiä, vai oli tämä sellainen toive, että jokainen hyvin käydä asioita saisi omalla äidinkielellään näitä lääkäripalveluja, että kumpaan sinut kannatat lisää muunkielisiä lääkäreitä hyvin käydä vai mä en ihan tarkkaan käsittänyt kumpaan tarkoitit sillä kielikysymyksellä. Hyvä. Suora kysymys yhdelle ehdokkaalle ja sitten jos on kommentoitavaa, nopeaa kommentointia sopii tässä sanotaan. Kiitos. Joo, mä voin sanoa, että juristi-ikäni niin tämän terveydenhuollon juridiikan kanssa ollut tekemisissä. Tämä työnjakohan on silleen täysin selvä, että työnantaja vastaa siitä, että tällä lääkärillä tai sitten hoitajalla hänellä on riittävä kielitaito. Mikä se riittävä kielitaito on? Se on sellainen, että hän ymmärtää, mitä potilas sanoo ja ymmärtää antaa potilasohjeet, ymmärtää tehdä oikean diagnoosin niin kuin lääkäri tilanteessa pystyy tekemään. Eli työnantaja vastaa siitä, että potilasturvallisuus ei vaarannu. Sehän se tässä oleellinen asia on. Joo, vielä noihin yksityistämisiin palatakseni, niin suurin osa näistäkin valituksista on tullut nimenomaan käsittääkseni täältä terveyskeskuspäivystyksen puolelta, jossa näitä yksityistettyjä lääkäripalveluita nimenomaan käytetään, tai kaikki lääkäripalvelut, joita tässä käytetään, on yksityistettyjä. Kyllähän se niin on, että nämä reppulääkärit rukaa olemaan vissiin vähän tätä lääkäriporukan vilttiketjua enemmän tai vähemmän. Kiitos kysymyksistä ja mä oon tosi harmissani Inga, että sulla on tällaisia kokemuksia. Senhän ei todellakaan pitäisi olla näin, mutta totta kai aina löytyy tapauksia, jolloin näin käy. Mutta itse kun on ollut hoitotyössä, niin kyllä meillä pidetään huolta siitä, että nestelistat on ajan tasalla ja ihmiset saa sen ruoan. Ja jos he eivät itse pysty syömään, niin kyllä silloin on tarkoitus ja velvollisuus, että katsotaan, että hän saa sen riittävän määrän selvitäkseen siitä päivästä. Ja meillä on aika pitkät ne välit niiden ruokailujen välillä, eli iltapala tuodaan siinä 7-8 aikaa ja aamupala tulee sitten 7:30. Eli tämän takia kyllä me, ainakin missä mä oon itse ollut töissä, niin kyllä me panostetaan siihen, että varsinkin iltapala ja aamupala me katsotaan, että tämä ihminen saa syödäkseen, että hän selvii siitä pitkästä rupeamasta oikeasti. Ja
miten sitä parannetaan, sitä laatua. No, mä itse näkisin, että se on, lähdetään kouluttamaan lähiesimiehiä. Se on lähiesimiehiä ja tiimivetäjien vastuulla, että he pitää huolen siitä, että koko tiimi tekee sen työnsä niin hyvin kuin pystyy. Ja asenteesta on kyse myös. Sitten toinen kysymys, miten parannetaan tai ehkäistään sosiaalista eriarvoisuutta, jos ymmärsin oikein. Eli mä itse näkisin, että meillä Hyvinkäällä nyt ei ole niin huonosti asiat. Palvelua saa, mutta lähinnä on kyse siitä, että meillä saadaan akuutti palvelua. Jos sulle tulee akuutti kriisi, sä saat hyvin suurella todennäköisellä, ehkä melkein 95%, sä saat sitä hoitoa. Mutta se, mikä meillä mättää, on että se jatkohoito. Sen jälkeen, jos vaikka on tämmöinen akuutti mielenterveyden ongelma, hänet saadaan kyllä päivystykseen, hänet saadaan kyllä kellokoskelleen, mutta sieltä, kun palautetaan, kotiudutaan, niin miten se hoidetaan? Siinä saattaa tulla niitä pitkiä, useamman kuukauden jonoja, tulee ehkä yksi lääkärin tapaaminen, mutta sen jälkeen meidän pitäisi pitää huolta, että jatkohoito toteutuu. Eli se panostaa jatkohoitoon ja näin. Kiitos. Ensinnäkin mitä tulee tähän ensimmäiseen kysymykseen, niin minusta tämä on sellainen asia, mitä hoitaa työpaikalla. Jokaisella on siinä työpaikalla oma perustehtävä. Ja niillä, sillä hoitohenkilökunnalla perustehtävä on se, että he hoitaa näitä vanhuksia. Jos tässä on laiminlyönti tai joku huolimattomuus, se täytyy hoitaa sitten esimiehen tämän yksittäisen työntekijän kanssa. Että tämmöiset asiat, niin ne pitää hoitaa siellä työpaikalla heti pois päiväjärjestyksessä. Jokaisella on siellä oma tehtävänsä, joka tulee tehdä. Ja varmasti sitten tämmöisessä asenteissa ja esimiestyössä ja siellä, tämähän on monen asian summa, mutta jos mä niinku kiteytän mikä tässä, niin se pitää palauttaa sinne yksittäisen työntekijän ja hänen esimiehensä väliseen keskusteluun, jossa kerrotaan, miten asia pitää tehdä tällä työpaikalla. No sitten tämä toinen asia, eli tämä syrjäytyminen, että tämä on varmaan semmoinen asia, jota yksittäinen valtuutettu, yksittäinen kuntalainen ei pysty ratkaisemaan, että nämä vaatii yhteisiä sitoumuksia ja yhteisiä päätöksiä, miten nämä asiat hoidetaan. Mikä sitten tähän yksittäiseen, eli terveyskeskuksen vaikkapa asiakasmaksuihin, niin siellähän on mahdollista, että käytetään tätä liukumaa, että ne joko poistetaan tai sitten ne ovat sellaisia, kun meillä nyt tällä hetkellä on päätetty, että ne ovat samanlaisia kuin meillä ympäröivissäkin kunnissa. Eli nämä on sitten niitä päätöksiä, joita tulevat kuntapäättäjät joutuvat pohtimaan. Mä yritän nyt puhua vähän lyhyemmin, että asiaa saa puhua. No ensinnäkin mä oon sitä mieltä, että näissä hoitolaitoksissa on saletisti liian vähän henkilökuntaa. Se on yksi ongelma. Ja se on ihan todellinen ongelma, että jos ei ole tarpeeksi henkilökuntaa, niin ei varmasti saada kunnon palvelua. Sitä ei pysty, niitä käsiä ei kerta kaikkiaan pysty mikään korvaamaan. Ei mitkään hienot tietojärjestelmät eikä mikään kirjaaminen, jos se vie aikaa siltä oikealta työltä. Et pitäisi olla tietenkin lisäresursseja siellä työpaikalla, jos siihen kirjaamiseen menee aikaa, niin sitten pitäisi olla henkilökuntaa ennen. Mun mielestä tämä on ihan maalaisjärjellä ajateltu niin kuin ihan yksinkertainen asia. Sitten toisin sanoen, se, että siellä on liian vähän henkilökuntaa, se vaikuttaa työhyvinvointiin olennaisesti. Eli onko nämä ihmiset, jotka siellä laitoksessa on töissä, miten ne voi, miten ne jaksaa. Siihen pitäisi aina kiinnittää hirveästi huomioon. Se on oikeasti tosi tärkeää. Mä toin palkkaus tietysti. Muistetaan se, että kuinka pienellä palkalla ihmiset tekee näissä laitoksissa työtä. Se on oikeasti hoitoalan ihmiset, että ne tekee tätä vaan niin kuin sen takia, kun on niin hyviä ihmisiä, niin ne tekee ilmaiseksi töitä. Tähän, että miten me saadaan niin kuin jotenkin tasa-arvoisemmaksi tätä meidän
elämää tässä kunnassa, niin kyllä mun mielestä ainakin se, että saadaan tarpeeksi sosiaalityöntekijöitä esimerkiksi, että ne ihmiset, jotka on toimeentulotuen varassa, niin he pääsisivät sosiaalityöntekijälle ja saisi ajan sieltä sosiaalityöntekijältä, kun he tarvitsevat sitä. Ja tässä kunnassa mä tiedän, että tilanne on aika katastrofaalinen aikuissosiaalityön osalta. Ja meidän tarvitsee kiinnittää huomioon näihin ennaltaehkäiseviin palveluihin. Sillä tavalla me lisätään oikeasti sitä hyvinvointia ja tasa-arvoisuutta. Ja se, että pidetään hyvät kunnan työntekijät töissä. Kiinnitetään huomioon siihen, että hyviä työntekijöitä, niin heitä palkitaan antamalla kunnollinen palkka työstä. Ja sitten se, että heillä on kehittämis- ja koulutusmahdollisuudet. Niin tämä tasa-arvoista. Se on mukava ja huomata, että meillä on sellaisia omaishoitajia, jotka ovat vielä sen kuntoisia, että pystyvät tekemään valituksia ja valittamaan näistä asioista. Meillä on liian paljon omaishoitajia, jotka ovat 25-vuotiaita hoitovuotiaista. Ja näinhän ei saa olla. Se, että laitoksessa on menetelty tälle, niin kuin sanoit, niin se ei ole missään tapauksessa hyväksyttävää. Se tulee jollain tapaa puuttua, mutta mistä sitten mahtaa johtua? Se on varmaan montakin syytä. Jos hoitajan työkädet käsittelee tietokonetta suurimman osan päivästä, niin ei se varmasti, se on aina pois sieltä hoidettavalla. Ja kyllä jokaisella hoidettavalla meillä on oikeus hyvään hoitoon. Ja siitä on lähettävä, että kyllä tämmöiset tapaukset ei missään tapauksessa ole hyväksyttäviä. Meillä on määritetty, ja nyt vanhuspalvelulaissa tullaan määrittämään hoitajan määrät. Onko ne riittäviä? Sitä täytyy miettiä ja tulevaisuudessa ja tullaan näkemään tulevaisuudessa, onko se riittävä. Kaiken kaikkiaan tästä välittämisestä hyvinvoinnin edistämisestä, niin meillä on paljon järjestöjä todellakin ollut puheita, jotka auttaa vanhuspalveluissa, auttaa näissä erilaisissa toimintoissa. Se ei kuitenkaan poista sitä vastuuta, mikä kunnalla on ja kaupungilla on näiden asioiden hoitaminen. Eli kyllä kaupungilla ja kunnalla on vastuu terveyspalveluista joka tapauksessa. Niin kuin sanoin, niin kaikilla on oikeus terveyspalveluun. Terveyskeskuksen maksusta kun puhuttaessa, niin mun nähdäkseni jokaisella kuntalaisella on oikeus mennä sinne terveyskeskukseen ja päästä sitten hoitoon, onko se rahaa tai ei. Ei Suomessa voida olla samalla tapaa kuin Amerikassa, jos meillä on riittävän vakuutusta, niin me ei päästä terveyskeskukseen. Jokaisen hoitotuksen saa. Laatuasiat vanhustenhuollossa on tosi tärkeitä ja ne ovat ristiriidassa sen kanssa, mitä tällä hetkellä keskustellaan. Laatukriteereitä löytyy toki paljon ja laatumittareita, mutta miten se sitten käytännössä on, niin mä kanssa sitä mieltä, että kyllä käsipareja tarvitaan, mutta kuulosti vähän siltä, että tässä talossa, mistä Inhoen kertoi, niin siellä on kyllä johtamisongelma aika pitkälle päässyt. Kunta toimii lähipalveluissa pidetään käytetään paljon näitä valituksia. Se on se oikea tapa käyttää ja tehdä valituksia eteenpäin. Sekin kertoo jotain tästä, mitä tuolla vanhustenhuollon yksiköissä tapahtuu. Se ei ole pelkästään se, että käsipareita, kyllä sitä koko työkuvaa ja sitä palkkausta on tosi rakkaa työtä sen perustia. Ja vaikka siellä on kuinka paljon niitä vapaaehtoisia ja jotka tulee lukemaan ja pitämään sitä päivittäistä toimintaa yllä, niin kyllä se perustyö siellä tehdään kuitenkin siellä lähihoitaja ja sairaanhoitaja. Kyllä Valvira lääninhallitus on antanut niin kuin vanhat, kyllä ne vielä läänit
lähdetään Etelä-Suomen lääninhallitus, niin on se paikka, mikä on kuntien kunnille antanut sen tavallaan sen jatkettoman kätenäen sen valvontaoikeuden. Eli jos Hyvinkäällä jotain sattuu, niin kyllä se tänne sosiaalipuolelle se valitus menee. On henkilökohtaista kokemusta, mutta ei Hyvinkäältä. Tuohon toiseen kysymykseen mä olisin sanonut sellaisen, että tuossa puhuttiin terveyskeskusmaksusta, ja sehän on sellainen asia, mikä aika paljon puhuttaa. Se ei toki ole aina, joka on sellainen, mitä meidän ihmisiä mietitään. Mutta 2014 meillä on kaikilla mahdollisuus valita, mihin me mennään terveyspalveluja hakemaan. Ja on jo nyt kuntia, joilla ei ole terveyskeskusmaksuja. Niin mielestäni pitäisi katsoa, että tarve harkinnaisesti ne ihmiset, joilla ei ole varaa, muun muassa, jotka saavat jo toimeentulotukea, mutta sitten on niitä, jotka eivät myöskään osaa hakea toimeentulotukea. Ne on aika monimutkaiset ne lomakkeet. Et pitäisi tähän löytyä sellaista apua ja tukea, ja nämä sosiaalityöntekijät todennäköisesti, joita tarvitsisi olla enemmän, ja niihin semmoinen helpompi tapa lähestyä. Joo, ihan ensimmäisenä siihen omaishoidon asiaan. Se tilanne on suoraan sanottuna välillä järkyttävä. Osa omaishoitajista vähän kokee, että kunta suorastaan rikkoo lakeja järjestään, ja kuntahan on nytkin pääkaupunkipaikassa siis oikeuteen asian tilaa. Samoin kun ne palkkiot on hyvin pieniä ja niitä määritellään välistä yhden, siis tämä hoitoluokitus niin sanotusti omaishoitajan hoitoluokitus, voidaan tehdä yhden virkailijan toimesta. On kokemus tästä itsekin, ja listalla on koko oikeastaan kokemus, voisiko sanoa, leikkaus tästä asiasta. Se löytyy niin puolison, vanhempien kuin lastenkin omaishoitaja. Ja kyllä siihen asiaan pitäisi suoraan sanottuna puuttua hyvinkin pikaisesti. Se, että miksi sen on annettu päätyä tähän katastrofaaliseen tilanteeseen, missä aika iso osa muustakin meidän sosiaali- ja terveys palveluista on, niin se on todellakin hyvä kysymys. Niitä kannattaa täällä esittää. Mitä tulee siihen laitoshuoltoon sinällään, niin kyllä se niin hyvin yksinkertaisesti on, että laitoshenkilökunta on ylityöllistetty ja alipalkattu. Niin se vaan on. Tietysti se, että vielä sitten törkeitä laiminlyöntejä sattuu, sitä enemmän tulee sattumaan, mitä tiukemmalla se vedetään. Näinkin tiukalle vedetty alue kuin tämä, niin kyllä se on vaan kauhean oikeasti. Vielä tulee toimeentulotukeen. Sen saajat kyllä taitaa, jos saada, jollain tähän tasa-arvokysymykseen, niin saada itse asiassa kaikki lääkärikulonsa sosiaaliturvasta. Mutta sitten nimenomaan ne, jotka on nipinapin siinä rajalla, että he eivät sosiaaliturvaa saa, mutta joutuvat siellä lääkärissä yhtä lailla käymään kuin kaikki muutkin, niin kyllähän tässä vaiheessa on aivan selvää, että se edelleen vetää tiukalle, varsinkin jos niitä käyttäjä tulee useampia. Ainoa ratkaisu tähänkin asiaan, mitä tulee vaikka terveyskeskus käyntiin, on poistaa tällainen palvelumaksu, joka on eriarvoistava. Ja jos se on, niin kuin täällä kokoomusasiaa esittää, niin sitä paitsi perustuslain 19 vastainen, niin kuin tuossa alussa käytiin läpi hyvin yksinkertaisesti. Jos näin todellakin on, niin marikomme taas lakia kunnan toimesta. Asioita. Niin nyt kun Kaunisto, jossa on siis 105 paikkaa Kaunisto yhteensä, niin on uusi yksikkö, hyvät uudet tilat ja hoitaja ja näin edelleen. Meillähän oli aivan valtava menestys haussa, henkilöstöhaussa.
kun haimme sinne paljon hoitajia, niin 230 hakemusta tuli. Siis se on aivan uskomaton määrä, kun ajattelimme, että näinköhän me saadaan näitä virkoja toimia täyteen. Niin tässä näkyi se vetovoima siitä, että kun on uutta. Ja mä uskon, että sosiaalityöntekijöiden, mä en muista kuka teissä kiinnitti tähän huomiota, niin se, että meillä ei ole päteviä sosiaalityöntekijöitä tarpeeksi. Minusta yksi asia siihen on se, että Hämeenkapu Kutosen työskentelytilat ovat niin ala-arvoiset. Eli terveyskeskusmaksuista, joihin en ottanut vielä kantaa. Itse en näe ikävä kyllä tässä tilanteessa kovin realistisena, että niitä poistettaisiin. Mutta sen sijaan näkisin järkevänä, että me lähdettäisiin kehittämään tällaista terveyskioskimallia. Eli esimerkiksi Lahdessa tällainen on käytössä. Eli kauppakeskuksessa on tämmöinen matalan kynnyksen, ilman ajanvarausta, maksuton palvelu. Siellä on sairaanhoitaja, jolle voit mennä kertomaan ja hän arvioitaan sun tilanteen ja tarvittaessa lähettää jatko toimenpiteisiin. Mutta tämä on semmoinen aivan loistava matalan kynnyksen ja maksuton palvelu asukkaille. Vielä kommentteja, mennään uusiin kysymyksiin. Eli siellä oli. Tässä viitattiin useampaankin kertaan tähän rahoitusasiaan. Ja tässä käytiin oikeastaan aikaisemmalla kerralla läpi. Kunnat kriisiytyy, syynä on valtio, valtiota ohjaa hallitus. Sitä sopii itse kunkin miettiä näissäkin vaaleissa. Sitä rahoitusta voidaan kuitenkin budjetin sisälläkin ohjata uudestaan ja priorisoida. Kyllä kunnan varallakin on tasollakin on varaa kehittää uusia ratkaisuja. Ja mitä tulee vielä siihen, että laki säätää jotain, hyvä näin, mutta niin kuin nämä neuvolapalvelut meillä on aikaisemmin osoittanut, niin kuin ilmoituksien valvojillehan on lähtenyt näistä, että edes minimiä ei onnistuta täyttämään lainvaatimaan minimiä, jossa asioissa, niin ei se aina sitä kuitenkaan takaa. Hyvä, jos lakikin välillä jotain vaatisi kuitenkin. Joo, kommentti. Eli pyysin tämän kommenttipuheenvuoron sen vuoksi, että tiesin, että täytyy olla rehellinen myöskin kuulijoille. Että ei meillä täällä Hyvinkäällä tämä hoitavien käsien tilanne niin paha ole, mutta aina vastasin jo tähän. Sanon muutaman sanan näiden potilasasiakirjan kirjan puolesta ja täsmällisen kirjaamisen puolesta. Kyllä se on osa potilasturvallisuutta ja se on potilaan oikeus, että kaikki ne asiat, mitä hänelle tehdään, mitä tutkimuksen hoitoja tehdään, ne kirjataan. Eli sellaista työtä ei ole tehty, mitä ei ole kirjattu. Valitettavasti se on näin, eli sinne pitää löytyä ne kirjaukset. Eli se on myöskin terveydenhuollon ammattihenkilöiden, eli sairaanhoitajien ja lähihoitajien ja lääkärien turva, että ne kirjaukset ovat asianmukaiset. Ja totean nyt niille kuulijoille, jotka ovat terveydenhuollon ammattilaisia tästä, ja olen vastikään antanut uuden oppaan, miten kirjaukset tulee tehdä. Sitten tähän terveyskioskiin totean sen, että tiedän, ja tätä on pohdittu kyllä meilläkin tämän Hyvinkäällä. Siinä on minusta yksi ongelma. Niissä ei pystytä kovin tämmöiseen syvään hoitaja-potilassuhteeseen. Eli jälleen tämä salassapito ja luottamuksellinen hoitosuhde vaarantuu, kun ollaan tämmöisessä kioskinomaisessa tilanteessa. Se sopii hyvin esimerkiksi erilaisten esitteiden ja pienen terveysneuvonnan antamiseen, mutta sillä on hyvin, hyvin rajoitettu marginaalinen tila, millä tavoin siinä voidaan asiakkaan potilaan asioihin käydä sitten niitä hoitamaan. Viisi puheenvuoroa siellä eturivissä, ensimmäinen tehtyuri, sitten tässä oli toinen, kolmas ihan siellä seinän takana, neljäs tässä nousiainen, joo, ja sitten siellä kaupaa viides. Minulla on muutama kysymys, mikä tuo järjestelmä? Taisto Oyry, minä olen Syvinkään kaupungin valtuusto tällä hetkellä, ja koko valtuustohan lehtiin mukaan pyöritään sinne voimin, eli muuta valtuustoa ei tarvitse. Jos katsoo lehtiä, niin näin. Nyt kun tämä koko ongelma, mikä nyt on kunnilla ja kaikilla teillä tulee olemaan, ei ole paikkojen määrä ja hoitajien määrä eikä mitään lillukavaa ihan oikeasti. Meillä on tulossa sote-uudistus, sosiaali- ja terveysalue, koko homma. Ja yhtä aikaa on tulossa monta muuta. Perusterveydenhuollosta kaikki on aika yksimielistä. Se kuuluu kunnille, kunnan kuuluu järjestelmään. Siitä ei liene mitään ongelmaa. Sitten kun mennään erikoissairaanhoitoon, joka on arvaamaton potti,
Hyvinkään tuossa kaupungissa saattaa heitellä talousarviossa miljoonilla euroilla ylöspäin yleensä. En ole vielä huomenna talasta joskus. Eli sitä on mahdoton jopa arvioida. Eli tuo koko erikoissairaanhoito vaatii noin 200,000 ihmisen asukkaan. Eli Hyvinkäänkään ei siinä mielessä täytä millään tämmöiseen kriteereen. Eli siis se on siirrettävä jonnekin muuhun. Mulla ei ole ideologista kantaa siihen yksityistämiseen. Ei kumpaakaan suuntaan. Joka tapauksessa kunnat eivät selviä niin suurilla valtionavun leikkauksilla niin paljosta erilaisista. Oliko se nyt kysymys vai oliko se valmiin? Ole hiljaa sinä ja kuulet. Et kotitsu sitä, että sä kuulet. No niin, no, kaksi kysymystä. Kun tilanne on tämä, niin mihin te, nyt kun te olette jo ehdottaneet, miten te ratkaisitte ongelmat, mihin teidän mielestä pitäisi tämä sote-homma siirtää, erikoisterveydenhoito siirtää, vai onko teidän mielestä niin, että Hyvinkään kaupunki on järjestettävä kaikki itse? Ja mistä rahaa? Tässä on aika selvä kysymys. Joo, tämä sote-uudistus on valtion omienkin asiantuntijoiden tyrmäämä, että eihän siinä lähtökohtaisesti sitä näkökulmasta kai tässä muodossa, kun se nykyään on tulossa, niin, tai siinä puuttuu tiettyjä järjellisiä elementtejä, sekä myöskin puuttuu niitä uudistuksia, joita se väittää tekevänsä. Kalliiksi se kuitenkin on käymässä ja se näkyy olevan se linjaus tässä kaiken kaikkiaan. Pitäisi todellakin pyrkiä tietysti mahdollisimman iso osa palveluista tuottamaan kunnan omana tuotantona, mutta kaikki me tiedämme kuinka äärettömän kallista erikoissairaanhoito ja muut vastaavat on. Täytyy toki muistaa, että se tarve on myöskin suhteessa vähäisempi. Sen takia tämä nykyinen järjestelmä esimerkiksi on suhteellisen toimiva. Jos puhutaan niistä pahimmista pullonkauloista, niin oman kokemuksen mukaan ne on nimenomaan siellä perusterveydenhuollon puolella. Ja sitten kun päästään sinne hoitoon jonnekin hieman kauemmas yleensä isompiin sairaaloihin, niin siellä se lähtee toimimaan. Eli nykyinen järjestelmä on itse asiassa aika hyvä. Kiitos. Mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa siitä, että tää on liian iso viitti Hyvinkäälle yksin missään tapauksessa jo rahallisesti kantaa. Eli näin kumminkin asiaa hyvin vähän tutkineena, niin sanoisin, että tämmöisen uudenlaisen kuntayhtymämallin kautta sitä pitäisi lähteä ratkaisemaan yhteistyöllä, koska ei yhden kunnan niskaan voi laittaa. No Hyvinkään sairaanhoitoalue, niin kuin aina tuossa totesi, niin varmasti on ihan riittävän kokoinen siinä, että nykyään me maksetaan 45-47 miljoonaa erikoissairaanhoidosta. Pussin alueen tai Hyvinkään sairaanhoitoalue, että voitaisiin pikkusen laajentaa jollain kunnalla esimerkiksi Keravalla, että siitä tulee se 2,500 aika helposti sitä väkeä. Eli paljon on mun mielestä ihan semmoinen. Joo, mä kuvittelisin kanssa, että tässä asiassa pitää tehdä kuntien, lähikuntien kanssa yhteistyötä. Mutta tosiaan tämä asia ei ole varsinaisesti mun erikoisalue. Et en ole hirveästi perehtynyt, täytyy myöntää. Joo, tämä HUSin purkaminen on kuningasajatuksen ajatus, joka on lähtenyt pääkaupunkiseudulta Espoo, Vantaa, Helsinki linjalta ja itse näen, että en näe siinä mitään hyvää. Suomessa erikoissairaanhoitoa tehdään kustannustehokkaasti ja kustannusvaikuttavasti. Eli kaikissa kansainvälisissä mittauksissa me tehdään erikoissairaanhoitoa halvalla ja sitä tehdään hyvällä ja hyvää jälkeä. Ja mitä sitten tulee Hyvinkääseen, niin Hyvinkään sairaanhoitoalueen väestöpohja on tämmöinen keskussairaalan väestöpohja. Eli kaikissa mittauksissa, kaikissa tilastoissa Hyvinkää on keskussairaaloiden joukossa, kun mitataan erilaisia asioita, mitä voidaan sairaanhoitoalueilla keskussairaaloissa mitata. Eli Hyvinkäällä ei ole aluesairaala, vaan meillä on tosiasiassa keskussairaala.
Ja tämähän tarkoittaa, että se sairaala pysyy siinä. Se sairaalan rakennus pysyy siinä. Ja ne erikoisalat, mitkä on keskussairaalan tasoisia, eli meillä on kaikki erikoisalat, jotain hyvin tämmöisiä pieniä saattaa puuttua, niin eihän nämä toiminnot täältä mihinkään lähde. Niitä voidaan kutsua eri nimillä, tehdä erilaisia himmeleitä, mutta kyllä se sairaala, ne työpaikat ja ne palvelut pysyy täällä. Kiitos kysymyksestä. Ja täällä on mun mielestäni maalailtu aika synkkiä näkemyksiä siitä, että kuinka hirvittävästi menee rahaa sinne ja tänne ja kuinka pahalta nyt näyttää meidän tilanne. Mutta mä itse tykkään siitä ajatuksesta, että aina on toivoa. Ja sen sijaan, että me mietitään, mihin me nyt siirretään erikoissairaanhoito, niin mä miettisin, että mitä me voitaisiin tehdä käytännössä, että ei sinne menisi niin paljon rahaa. No, me voitaisiin satsata enemmän perusterveydenhuoltoon. Me voitaisiin satsata enemmän niihin päiväkoteihin, kouluterveydenhuoltoon, sinne lisää terveydenhoitajia, kuraattoreita, psykologeja, tämmöiseen niin kuin pitkäjänteisesti. Ei ajatella sitä, että mitä me nyt 4 vuoden päästä ollaan päätetty, että vieläks meidät valitaan, vaan sitä, että miltä Hyvinkää näyttää vuonna 2020. Näin. Joo, mä kommentoisin, että eihän tätä terveyttä tehdä vain tuolla terveydenhuollossa tai sairaalassa paranneta ihmisiä, vaan itse asiassa kaikki hallinnonalathan pitäisi yhdistää voimansa. Ja tämä terveys muodostuu ja hyvinvointi niin monesta asiasta. Sivistyksestä, kulttuurista, liikunnasta, hyvin monesta asiasta. Mä olen Eila Jaakkola ja elämässäni ensimmäistä kertaa kuntavaalikehdokkaaksi. Ja mä ottaisin esille tämmöisen asian kuin lapsiperheiden kotipalvelu. Johtaja Eerola viittasi tähän aamupostin juttuun tältä päivältä ja sehän oli aivan erinomainen tietopaketti, joka antoi sen tiedon, että meillä on 4. Aikaisemmalla kielellä puhuttiin kodinkoirensa, lapsiperheen vaan. Ja 5. tulee ensi vuoden alussa. Ja nyt kun omasta kokemuksesta, silloin kun lapset oli pieniä, on hyvät muistot kunnallisesta kotiavusta, niin olen tätä viime päivänä ajatellut ja yhdistänyt kyllä sen sitten semmoiseen kuumaan kysymykseen, mutta uskallan kuitenkin tuoda tämän subjektiivisen päivähoito-oikeuden tähän myöskin mukaan. Ja paneelistien näkemyksiä siitä, että näitä voitaisiin jotenkin yhteen sovittaa kenties niin, että kun ollaan huolissaan siitä, että vaikka toinen vanhempi on kotona, niin sitten viedään se vanhempi lapsikin sinne päivähoitoon, että jos meillä olisi tätä resurssia tähän lapsiperheiden tukemiseen, niin ehkä tämä asia vähän helpottaisi. Ja sillähän lisättäisiin näiden perheiden valinnanvapautta, että mitenkä hoidetaan ne asiat tässä. Että siis kun mä kuunnellaan nyt tämän illan, niin olen vähän ajatellut näin, että semmoisia uusia menetelmiä, uusia asioiden yhdistämisiä ja uusia näkökulmia tarvitaan moniin asioihin terveydenhuollon tehtävissä. Joo, ei päivähoito, vaan kotiapua. Lapsiperhe. Otetaan sieltä seinän vierestä kysymys. Otetaan vastauksia. Kansalaiselle kommenttiin, että he tuntuvat kuitenkin aikoo ensimmäinen talousarvioissa poistaa terveyskeskusmaksut, että heillä tuntuu olevan parannut. Ne on esimerkiksi rikaskaupunki ja tänne terveyttä itse. Mutta kysymys oikeastaan on jatkotason taistolla kysymys se, että kun seuraavalla valtuustokaudella tulee ilmeisesti eteen kuntarakenneuudistus ja sote-palveluiden uudistus, niin miten te niin määrätte vähän sitä, että mikä on semmoista rajapinta, että mikä on teidän mielestä niin kunnan, lähikunnan niin toimintaa ja mikä on sitten erikoissairaanhoitoa. Ja sitten myös tämä, että mikä on se kunta koko ajan. Kun te puhutte Hyvinkäästä esimerkiksi äskeisessä kysymyksessä, niin puhutaanko nykyisillä rajoilla vai tarkoittaako niin
sote-alueeseen on mahdollisuus myös niin kuin kuntaliitoksiin tai kuntien yhteen. Mikä on niin kuin suuri kuntauudistuksen jäsenet tähän niin kuin sote-uudistukseen, niin rajapinta, niin mikä on niin kuntauudistuksen? Muistetaan taas sitten, että ensi viikolla kun on kaupungin strategia, niin varmaan nämä kuntaliitokset nämä nousevat aika isossa kysymyksessä, mutta sopii tämän tästä näkökulmasta tosi vastaan, että täällä tulikin jo näkemystä edellisellä tiedossa. Äsken tässä. Ja sitten se lasten Kyllä, eli tosiaan meillähän oli ennen lama-aikoja, että perheet sai, nimenomaan lapsiperheet sai sitä kotiapua. Nykyään iästörakenteen ikääntyessä ja näin, niin nykyään kaikki kotiapu menee perheille, anteeksi, ikäihmisille. Näin. Mutta miten me saataisiin sitä perheelle tukea? Se olisi silleen, että me lähdettäisiin tukemaan näitä kolmannen sektorin toimijoita. Meillä on täällä Hyvinkäällä Mannerheimin lastensuojeluliitto, tekee hienoa toimintaa. Heillä on perhekummitoimintaa, heillä on avoin päiväkoti, heillä on lastenhoitotoimintaa. Heillä on esimerkiksi Pikkuveturi ja Kenttäkadun päiväkoti. Siellä on avoin päiväkoti, eli sä voit viedä sinne lapset riippumatta siitä, onko sulla kaksi vanhempaa kotona vai ei. Sitten siitä, että meillä on voimassa subjektiivinen päiväoikeus, eli se tarkoittaa sitä, että kaikille taataan sama oikeus viedä. Mutta tästä hyvä esimerkki on esimerkiksi, jos me mietitään Riihimäkeä ja Hyvinkäällä, niin Riihimäellä se otetaan vähän tarkemmin huomioon, että tarvitsetko sä oikeasti sitä päivähoitopaikkaa vai et. Hyvinkäällä se on aika pitkälti menty siihen, että me oikeastaan ulkoistetaan jo lasten kasvatus ja hoito siinä päiväkodin henkilökunnalle. Mä näkisin itse, että meidän ei välttämättä ottaa kasvatuskumppanuus, mikä on trendisana ja ollaan pitkään sitä mietitty. Niin mä näkisin itse, että päiväkodin tehtävä on tukea niitä vanhempia, koska lasten kasvatus lähtee kodista. Kuntarajoihin. Voidaan sitten palataan tuolla ensi viikolla ilmaa. Eli oli jollain hyvin lyhyttäytynyt. No, lyhyt ja ytimekäs vastaus löytyy tässä, että tämä kunta ja sosiaali- ja terveydenhuollon rakenteet pitäisi valmistella yhdessä, että ne liittyy niin toisiinsa, niitä ei saisi erottaa. Mitä sitten tulee tähän erikoissairaanhoitoon ja sen pyörittämisen kuntiin, niin siinähän ei ole mitään järkeä. Että mitä pienempään yksikköön menee vaativa toiminta, niin sitä enemmän tulee potilasvahinkoja ja sitä enemmän tulee sutta. Isoissa yksiköissä, jossa ollaan totuttu tekemään niitä toimenpiteitä, leikkauksia, erilaisia asioita, niin se potilasturvallisuus ja se onnistumisen mahdollisuus niissä toimenpiteissä on suurempi. Eli potilasvahingot, niin tästä on runsaasti tutkimusta. Tämä on ihan evidence based siitä, mitä mä sanoin. Ja sitten tästä kotiavusta, niin sitä tarvitaan. Eli ehkä äidit ei ole enää nuoret äidit ja ihmiset, niin samalla tavoin nuoret miehet ja nuoret naiset, perheet, niin osaa niitä arjen askareita. Ja silloin on tärkeää, että tulisi sitä apua sinne kotiin. Kodinhoitajärjestelmä, palatakseni, se oli silloin vielä, kun meillä oli pieniä lapsia, vaikka niin sovittiin, että ei henkilökohtaisesti puhuta näistä jutusta mitään, mutta meillä sitä käytettiin ja se oli hyvä järjestelmä. Siitä meni jonkunlainen maksu, mutta se oli todella hyvä. Ja se mahdollisti sen, että toinen pystyi käymään töissä sinä aikana, kun esimerkiksi vaimo oli laitoksella hakemassa uutta perheenjäsenä. Ja samalla laillahan se mahdollistaa sen, että jos tulee yllättävä sairastuminen tai joku muu ja lapsi ei ole tarhahoidossa ja missään muussa hoidossa, niin se lapsi voi olla kotona ja siellä on kotihoito paikan päällä. Eli se oli todella hyvä järjestelmä ja mun mielestä se olisi vieläkin ihan varteen otettava juttu. Miten lastenhoito on kotona tullut, niin tämä on kotihoidon lisä, kotihoidon tuki plus sitten Hyvinkään lisä ja muut. Kunnalliset lisät. Ne tulisi olla niin suuria, että ne olisi varteen otettavia todellakin sen lapsen hoidon kannalta. Ja paras paikka kuitenkin lapselle on se kotihoito siinä pienessä elämän ensimmäisessä vuosissa. Näin minä sen näkisin. Sote-rajoihin mennäkseni, niin kyllä niin kuin on sanottu moneen kertaan, toivotetaan samaa hyvin. Tämä sairaanhoitoalue on ihan riittävän kokoinen.
erikoissairaanhoito sinne, perussairaanhoito kunnolla. Päivähoidon kanssa pitkään työtä tehneenä olen nähnyt, että perheet ovat hyvin erilaisia. Tarpeet ovat hyvin erilaisia ja siihen subjektiiseen päivähoitoon mä sanoisin, että sitä ei pitäisi ainakaan laajentaa enempää, mitä se on. Että sitä pitäisi olla ehkä enemmän sitä tarveharkintaa. Mä olen sitä mieltä kyllä, että se on aika hyvä ajatus tämä, että kotipalvelua voisi ajatella perheille semmoiseksi tueksi. Sehän ei tarvitse olla sillä vanhalla mallilla. Meillä on paljon henkilöitä, jotka on osa-aikaeläkkeellä. Meillä on paljon eläkeläisiä, jotka haluaa vielä jatkaa sitä työntekoa. Ja kotiapu, se voi olla sitä arjessa selviytymistä, semmoisia tietotaitoja sinne keittotaitoon ja ehkä muutama tunti äitille vapaata. Niin tälle kotiapupuolelle niin varmaan löytyisi semmoisia uusia ajatuksia ja toimintamalleja, mitä kannattaisi kehittää. Siihen sote-alueeseen mä jätän sen sitten seuraavaan paneeliin. Joo, ensinnäkin siihen oikeuteen, subjektiiviseen päivähoito-oikeuteen, niin sitten jos aiotaan siitä sanasta subjektiivinen luopua, niin tulisi kyllä sitten miettiä, että mitä se tarkoittaa. Silloin se tulee tarkoittamaan sitä, että meillä on etuoikeutetuille tarkoitettu päivähoito. Ja sellaista mä en haluaisi nähdä. 10-11 tuntia päivässä kuulostaa todella pahalta, niin kuin täällä joku sanoi. Mutta sitten se osoittaa hyvin sen, että ei huomioida sitä, että millaisessa maailmassa me eletään. Jos yksinhuoltaja käy töissä 11 tuntia päivässä, mitä sitten? Kyllä sehän on eläkeläisessä perheessä, ei se sitten yksikään muuta. Mitä tulee siihen kotona olemiseen, niin ehkä pitäisi ottaa huomioon tosiaan tässä Hyvinkään lisässäkin tässä kotihoidon tuessa. Että kaupunkilisähän on nyt 200 euroa, jos niitä lapsia on 2-vuotiaita kotona hoidetaan, mutta se jätetään opiskelijoilta ja työttömiltä, eli niiltä, jotka kaikkein eniten sitä tarvitsevat. Taas tasa-arvolle viitataan kintaalla. Kokonaan pois. Ja näin hyvin yksinkertaisesti. Totta kai tämmöisen asian pitäisi puuttua. Ja siltä varalta, että joku jäi edellisestä kohdasta huomaamatta tai kuulematta sen asian, niin ei sairaanhoitopiirien tuhoamisessa tässä muodossa, kun ne nyt on, niin sinällään on järkeä. Tämä nykyinen uudistusmalli, joka on tulossa, niin näyttää sisältävän monia ongelmakohtia, huolimatta kaikesta mainosta. Kommentti ja sitten oli kaksi annettua puheenvuoroa. Huomaan tässä huonosti Virkkosen alussa, eli teidän on kaikki mahdollisuudet viikon päästä kysyä päivähoidosta tai varhaiskasvatuksesta, koska se on Hyvinkäällä sivistystoimen alla ja sieltä Pentti Halonen tulee kertomaan tästä kaikesta. Että tästä on muutama vuosi, kun pari vuotta, kolme aika menee niin nopeasti, jolloin päivähoito tai varhaiskasvatus siirtyi täältä perusturvasta, niin sivistystoimen puolelle. Kaksi annettua puheenvuoroa, niin ehditään vaan vielä puoleen mennessä käydä, venytetään sen verran aikaa. Nousi ääni ja sitten sieltä oli. Kiitoksia puheenvuorosta. Aina ottikin esille tuo Hämeenkadun kerrottama tilanne. Kysymys kuuluu, että moni teistä olisi valmis satsaamaan niin, että ne kyseiset kerrottamat tilapäisettäisiin asiakkaan. Oikein hyvä kysymys. Mitä siellä kysyttiin? Se toinen kysymys perään, niin siellä oli te. Kiitos. Minä olen Eira Järvinen ja tällä hetkellä olen valtuustossa 2 kautta. Tämä Ingalin Rajala kertoi tästä, että noissa laitoksissa ei tarpeeksi kiinnitetä huomiota tähän vatsan toimintaan. Niinhän se olisi jo. Minulla on tämmöinen... Joo, ei se ole sivuseikka, kun se osui niin kivasti tälle päivälle tämä vatsan toiminta, että minä kerron tämmöisen myönteisen asian siitä. Olen näitä arjen kurireita ja kävin tuolla osasto 11 ja kun minä menin yhteen huoneeseen, niin siellä istui tämmöinen hyvin iloinen mummeli, heilutteli jalkojaan ja oli tosi iloisen näköinen. Ja me juteltiin vähän aikaa siinä, niin hän sanoi, että tulepas vähän tähän lähemmäksi, niin minä sanon sinulle yhden iloisen asian, että en minä voi huutaa sitä, että se on sen laatuinen asia.
Sitten hän kuiskasi mulle korvaan, että minä olen niin iloinen, kun minulta on tänään tullut pakka ja minun vatsa toimii. Että näin tämmöisistä asioista voidaan olla iloisia. Mutta sitten minä kertoisin myöskin, nyt on puhuttu päiväkodeista ja päivähoidoista, niin jos mä saisin muutaman sanoa näistä vanhusten päiväkeskustoiminnasta. Hyvinkäällä järjestettävä vanhusten päiväkeskustoimintaa ei nykyisinkään voida pitää riittävänä. Monet vanhukset pääsevät tämän palvelun piiriin vain kerran viikossa ja päiväkeskuksiin on pitkät jonot. Koska päiväkeskustoiminta kuuluu noin sanottuun kotona asumista tukeviin palveluihin. Ja tiedämme hyvin, mitä ikäihmisten laitoshoito maksaa, tulisi meidän lisätä tätä arvokasta toimintaa. Päiväkeskustoiminnan tavoitteena on ylläpitää asiakkaiden toimintakykyä ja terveyttä sekä ennen kaikkea edistää sosiaalista kanssakäymistä. Päiväkeskustoiminta tukee myös osaltaan omaishoitajien jaksamista. Mä uskon, että valtautuneet paneelisti varmaan tietävät, mistä toiminnasta on kysymys, niin seuraava kysymys ilmeisesti. Mä en sillä lailla kysy, koska mä katsoin, että täällä on niin nuorta väkeä tuossa paneelissa, että ne ei paljon tiedä tästä päiväkeskustoiminnasta. Mutta Aino Eerola ehkä olisi luonut. Pistä tekstin tulemaan aamupostiin, niin sitten se lukee. Niin. Täällä ei sitten saakaan kertoa näistä. Nousiaisen, otetaan Nousiaisen hyvin täsmällinen kysymys, johon täsmälliset vastaukset. Ja katsotaan sitten, jos vielä jää aikaa kysymykselle. Mutta taitetaan, onko täyttäjä. Selvä. Sosiaalitoimisto Hämeenkatu 6, mistä rahat sosiaalitoimiston kuntoon laittamiseen? Hyvä. Eli meillä on 19,25 tällä hetkellä veroprosenttia. Jos nyt on pakko lähteä jostain hommaamaan siihen rahaa ja ei näy, niin veroja korottamalla. Joo, kaunis ajatus, että ne tilat korjataan, mutta ne tilat on soveltumattomat tähän työhön. Eli siellä on niin isoja heikkouksia. Huoneesta toiseen kuuluu puheet ja nämä on kaikki arkaluonteisia asioita, mitä siellä sosiaalitoimisasiakas ja sitten tämä sosiaalityöntekijä keskustelee. Eli ne tilat ei sovellu tämän tyyppiseen työhön. No, kuntoustöillä pystytään rakennustekijöitä tekemään mitä vaan. Sen uskon, kun puhuu mittakirvesmies asiantuntija. Ehkä optimaalisempi ratkaisu olisi se, että löydettäisiin tilat jostain muualta. Ja Hyvinkäällähän on kaupungilla oma apparaatti, joka etsii soveltuvia tiloja. Eli pitäisi löytää tähän toimintaan soveltuvat ja riittävän suuret tilat. Se nyt on ihan selvä juttu, että jos tilat on liian pienet ja soveltumattomat, niin sitten sitä on varmaan turha enää miettiä, vaan ihan tilakeskus hoitaa sitten, pitäisi ainakin hoitaa sitten ne asianmukaiset tilat. Ja se, että mistä niitä rahoja sitten saadaan, niin se on semmoinen kysymys, että miten täällä nyt yleensäkin niinku rahoja mihinkään tärkeeseen löytyy, että voisiko sitten säästää jostain vähemmän tärkeästä, kun mun mielestä toi on aika tärkeä. Ihan näin niin kuin äkkiseltään tulee vaan mieleen, että kyllä täällä monenlaisiin liikuntaan liittyviin asioihin löytyy rahaa, mutta ehkä tällaiseen ei sitten löydy. Ja siis moneen turhempaakin asiaan löytyy, että ehkä veronkorotuskaan ei ole niin paha asia, jos sillä saadaan monta tällaista asiaa kuntoon, jotka on ollut rempallaan niin kuin vuosikymmen. Niin se Hämeenkatu 6 oli aikana Hämeenkään maalaiskunnan sairaalana 50-luvulla ja se vanhanaikaisena hylättiin silloin pois. Ei tänä päivänä sitä pystytään saneeraamaan tietenkin, mutta ei ole järkevää tuohon tarkoitukseen, missä se on niitä sosiaalitoimista. Sinne ei ole edes hissiä, eikä ne ilmeisesti hissiä ihan helpolla saa. Liikuntavammaiset ei pääse sinne vinkille kiertämään, ei yhtään millään. Elikkä uudet tilat. Tilapalveluja. Tämä on niin kuin investointi muiden joukossa ja
sikäli hyvin kiireellinen, että ei sen puolesta. Mä uskon myös, että uudet tilat on sellainen asia, mitä pitäisi lähteä etsimään. Ja tällä hetkellä Hyvinkäältä vapautuu tosi paljon tiloja ympärissä, että pitäisi myös katsoa edes ne omat tilat, mistä löytyy. Ja mistä ne rahat tulee, niin mä uskoisin, että jos nämä kaikki yksiköt, mitkä on nyt ripoteltu ympäri kylää, niin ne keskitetään yhteen paikkaan, niin ainakin henkilökunnan työhyvinvointi kasvaa, palveluiden saatavuus ja se palveluketju on yhdessä paikassa ja säästöt tulee sitä kautta, että päästään nopeammin ihmisten kanssa tekemisiin ja sinne on ehkä helppo tulla. Se ei ehkä heti näy, että tarvitsee sen investoinnin, mutta pidemmän päälle se varmasti kannattaa. Joo, mä suoraan sanottuna en tunne Hämeenkadun uudesta minkäännäköistä soveltuvuuteen liittyvää tutkimusta tai muuta vastaavaa kannanottoa asiaa. Täytyy vaan todeta, että on se tärkeää, että kaikilla virastoilla ja viranomaisilla on sellaisia tiloja, joissa voi sitä työtänsä tehdä. Toisaalta se oleellinen kysymys, että mistä rahat, palatakseni siihen aiheeseen sen ensimmäisen paneelin aiheeseen uudemman kerran, niin kyllähän siellä budjetin sisällä voidaan priorisoida, kyllähän siellä rahaa nyt jo kulkee, niin kuin sanottu, paljon muuallekin. Ja onko se sitten tärkeä kysymys se sen talon remontointi siinä, tämän tasa-arvon näkökulmasta? Nimittäin meillähän on siellä jopa ilmeisesti pätevyyttä vailla työtä tekeviä niin sanottuja sosiaalivirkailijoita. Yksi annettu puheenvuoro oli tässä vielä, se me ehditään ottaa, eli Kevin on täällä. Niin, tässä alussa kuultiin Anneilla hyvä selvitys siitä, että kuinka asuntoverkko lisääntyy ja kun tämä kaunisto tulee paikkaan, niin tämä on tämä paine on siellä avohoidossa, ihmisten kodeissa, vanhusten kodeissa. Ja nyt se kysymys sitten kuuluu, kun tämä tarve lisääntyy palveluihin, on ilmeinen tarve sitten myöskin hoitopaikkoihin. Eli kuinka moni teistä on valmis satsaamaan seuraavalla valtuustokaudella uuteen vanhainkotiin, mutta silläkin edellytyksellä, että kun raha ei tule taiveesta, se merkitsee veronkorotusta. Sanokaa se suoraan. Oikein hyvä. Tässä oli kysymys. Eli jos vaatii veronkorotusta tällainen investointi, niin oletteko valmiit tekemään vai jääkö sitä tekemään? Tarvittaessa lisää vanhustenhoitopaikkoja vaikka verorahoja korottamalla, jos siitä vielä jotain epäselvää oli. Kyllä mäkin olen valmis veroja korottamaan, koska mä tiedän, että näitä palveluita todella tarvitaan. Niitä tarvittaisiin paljon aikaisemmin kuin tänä päivänä niitä saa. Kyllä. Pallon vanhainkotihan meillä on yksi sellainen, mitä nyt tällä hetkellä vielä on käsitelty, ja se on saneeraus. Saneeraus tai uuden rakentamisen kohteena, mutta Pallon vanhainkoti on auttamattomasti kyllä mun mielestä niin vanha, että se ei enää sovellu kyllä. Jopa minä eksyn sinne useasti, vaikka eksyn moneen muuhunkin paikkaan, mutta se on todella niin sokkelon, että mä en ymmärrä, miten ne hoitajat siellä pärjää. Mutta olen valmis jopa veronkorotuksiin, että saadaan uusi vanhainkoti. Ilman muuta meidän pitää maksaa sitten enemmän veroja, jos me halutaan tämmöisiä palveluita. Ja meidän pitää muistaa se, että mitkään näistä palveluista ei ole ilmaisia, että mistä me ollaan nyt kauniisti puhuttu ja kovasti toivottu kaikkea, niin nämä kaikki maksaa. Ja jos me ei ole valmiita maksamaan niistä, niin tämä verojen korottaminen on yksi vaihtoehto. Hyvinkäällä on tehty perusteelliset laskelmat siitä ja me tiedämme, että kuinka monta laitospaikkaa tarvitaan lisää vuosittain, jotta ne henkilöt, jotka tarvitsevat pysyvää laitoshoitoa, pystytään hoitamaan. Eli tämä ei ole mikään uusi asia, tämä on ollut vuosia tiedossa ja viime kädessä jopa veronkorotukset on se keino sitten, että ihmiset on hoidettava. Tämä on arvovalinta ja me hoidamme kaikki hyvinkääläiset. Itse vanhainkodissa ja
terveyskeskuksen vuodeosastolla työskennellenä ja harjoitellena. Ikävä kyllä tiedän, että siellä on paljon vanhuksia, jotka eivät haluaisi kotiin. Ja heidät silti lähettään kotiin, koska tulee liian kalliiksi hoitaa heitä täällä. Mä näkisin, että meidän velvollisuus on ehdottomasti pitää huolta meidän ikäihmisistä. Ja olen todellakin sitä mieltä, että me voidaan tehdä se myös veronkorotuksia. Niin oli viikko sittenkin, kun jouduttiin tässä vaiheessa laittamaan pillit pussiin. Anteeksi. Siellä vielä kommentti vai? Kommentti on tähän yleisesti liittyen tähän kameraan, joka on paikalla. Tästä ilmoitettiin etukäteen ja muutamat ryhmät olivat sitä mieltä, että ei saisi julkisessa tilaisuudessa, julkisesti kutsuttu tilaisuuteen, tulla kuvaamaan. Jos joku on vielä sitä mieltä, niin mä pyydän, että tulette ottamaan mun yhteyttä tämän jälkeen. Tämän tarkoitus tosiaan on saada tätä asiaa ihmisten ilmoille. Tää lähti tää kamera-idea kuvaaminen siitä, kun puhuttiin kuinka vähän tänne kuitenkin pystyy osallistumaan ihmisiä keskustelemaan näistä asioista. Tarkoitus olisi siis julkaista tämä. Jos joku on tätä vastaan, niin tulkaa keskustelemaan. Kiitos.